Avataanko me ikanasta vaikka? Joo. Kuinka tällaiset näköisiä? Mä en edes kato mitä. Kameran pidikkeen! Mä unboxaan tää sulle. Ai tuleeko? Joo. Kiitti. Tää on joku stain remover pen. Mä vaihdan tämän. Mutta tässä mä en tiedä, että se saattaa. No on se nyt varma. Täällä on tämmönen. Mikä se on? Konjakkisponge. Siis joo. Sä tykkäät konjakkispongesta. Onko se toinen konjakkisponge? Resuole cleaning padding box. Hei se on LED-valot! Mä unboxaan tän sun. Tää taitaa olla döde. Sitten täällä on Chick Drip Lip Gloss. Hei se on lipglossi. Se on eka lipglossi. Sä voit aina... Rescue. Tää on semmonen, mitä laitetaan vessanpytteessä, hän se pahalla. Sä teet pu. Mä oon aika prosti unboxattu tää. Jep. Seuraavana kotiin. Mikä tää niinku? No, en mä tiedä. Siis onks tää joku tämmönen? Ei vaan. Mutta onks nää ulos? Nää on metriviusia, mutta onks nää ulos vai? Ei sillä varmaan väliä. Toi näyttää sen, että toi vois olla ulos. Mutta niin. Sä oot varmaan käyttänyt mitä sä haluat. Niin. No niin. Mä sain myös! Okei. Mä tein niin paljon tällä kaikkea. Haluaisit tän? Oot parempi. Onks tää sadetta? Ei tää on bagi. Roskapuussi. Roskapuussi. Hyvä. Mä oon nyt silleen. Terveysopet tähän sen pahalle. Mikä tää on? Siis soap bag. Tää on se soap. Mut meillä ei... Hyvä minä. Nyt mulla on lip gloss. Nyt sä voit olla näin. Okei. Sitten tissa. Eli tää on Tarmolle. Mä en jaksa legisti. Mut tää oli kyllä niinku... Äädetti. Mä sain joku kultauksen. Siis tähän tää on hyvää. Sä saat tän, niin sä voit sit kuvaa semmosia. Get ready me. Mitä Tarmo saa? Haluan ettei Tarmo kauheasti leikin, mutta on ihan sairaan sitä. Manu saa ehkä tän sitten. Silleen tälleen. Se on vähän pelottava. Ei Tarmo edes käytä kumpaakaan. Ihan viumau. Oliko se vaan noin kaksi? Joo, no koska se on vaan minimal. Eli nyt pitää näyttää mitä kaikkea täällä on. Mä en näytä sitä ehkä tälleen, vaan mä nyt... Mut miten tää laitetaan sun puhelin? Eli me kummatkin saatiin niinku tämmöset ledit. Me siis jaetaan nää. Niinku, me ei jakseta lukea. Cleansing pad. Niinku, pitäisikö täällä niinku putsata jotain pöytää vai mitä niinku kertokaa mulle, mä en jaksa. It's ready. Me saatiin johonkin vessanpönttöön tämmönen... Tää on nyt silleen... Tässä äijä säätää tätä. tätä. Tää menee vaan tää pitäisi. Mikähän? Ei se pitää laittaa silleen niinku näin, silleen sivuspäin. Niin näin, niin. totta kai. Mutta niin, joo, tämmönen kameran pidike. Mun kammu sanoi, että mä saan sen, tai no besu. Mutta mikä? Stain remover pen. Ai onks tää tämmönen, että tää siis on kynä, joka poistaa tahroja. Oh my god. Stain remover pen. Silleen tälleen, moi vitsit. Sitten tämmönen random soap bag, vaikka meillä ei oo semmoista soapia. Niin, mut sinne voi laittaa mitä vaan. Niin. Mut nyt pitää kuvaa tällä. No, heti kun mä voin, mutta kun tää on nyt tämmönen esittely. Tarmolle tai Jarmolle tämä, mutta Tarmo ei kanssa käytä, niin tää saattaa mennä no toiselle. No tuoksuvia. Lush Lemon. Mutta niin, tää menee varmaan mun pesun kissalle, niinku, joka asuu niinku sen iskällä. Joten konjakki on joku alkoholi, yksikä? Kai. Ja sit täällä on palloja. Konjakkisieni. Me testataan, että tykkääks Tarmo näitä, mun muuten nää menee maukille. Sitten jos sä haiset. Sitten toinen vessa. Meillä on aika puuspray.
Sitten lip gloss. Nyt sä voit joka päivä mennä kouluun silleen. Konjakkisieni. Sitten jota me ei niin paljon käytetä. Ja siinä haisee ilmeisesti sitruunaa tai tuoksua, koska sitruuna on hyvää namnam. Mut roskapusseja. Mun pitää muuten laittaa tämän huoneeseen. Ja sitten paras varmaan kaikissa, ja mä en ymmärrä miksi sä annat tän mulle, mut kameran pidike. Ja sitten tätä saa tästä säädettyä. Mä oon niin surkea käyttää tätä yhdellä kädellä. Mä laitan sen ehkä väärinpäin vähän. Wow. Jos näitä on siis vielä on aika hyvä. Joo. Jos näitä on vielä myöhemmin, niin mä ostan näitä, mutta näitä ei saa olla. Mutta tuli tämmöisessä. Siis toi pitää sun ottaa Kreikkaan mukaan. Siis mä oon näin. Get ready with me. Eikö sit sä voit laittaa sen tolleen rannaan silleen? Täällä on kaikki sotkuja. Ihanaa. Täällä on Toffee Snacks. Siis tämmönen tää on nyt realistic tää huone, kun te näette se huoneen esittely, niin tämmönen tää on nyt realistic. Niin tää on semmonen niinku, siis kun te näette huoneen esittelyn, se on sitä ennen just siivottu, niin tää on se mun realistic huone, kun mä en jaksa siivota sitä. Niin sit se on vaan suuri mess. Varsinkin kaikki vaatteet aina penkille. Ja mä en oikeesti legit jaksa editoida tätä tai laittaa tää klippeihin, mutta voi. Joka tapauksessa me nyt jaetaan nämä. Ja niin me näytetään sitten mitkä meni kummallekin. Joo, oi. Eli mä saan tän, mutta tää ei oo niinku nyt soapback, koska mä ei jaksa käyttää sitä siihen. Sitten mä saan ledit tai nää ois varmaan jotkut ulkovalot, mut joo. Ja no mä saan tän kameran, jolla mä nyt tällä hetkellä kuvaan tätä. Tää on siis mun enkunkirja, sillä ei oo väliä. Nyt mun pesu näyttää mitä se saa. Hei nyt tästä. Joo, meidän sun naama. Äijä. Mitäs tää nyt kääntyykään? Niin. Miten sä voi kääntää? Laitat vaan sen niin maahan ja sitten näytät noita. Ei sun tarvitse saa sitä tolleen. Tässä on. Niin tästä vaan laitat tähän ja näytät niitä. Joo. Niin, mulla on myös tämmöset ledit. Tämmöset sitten mulla on dede. Dede! Eiku dede! Sitten tämmönen meikinpoisto, en mä siis meikkaa. Meikinpoisto, en mä siis meikkaa. Meikinpoisto. Niin, sitten tämmönen kunnon V7 Thick Drip Lip Gloss. Enkä lukenut just tosta kortista, että mä muistin. Koska, joo, tämmönen, joo. Mä voin tehdä täällä koko meikin, niinku kaikki. Sitten mun kissalle, Manulle, niin tämmönen kissa, mutta tässä on oikein kissa, mutta ei tarvitse sitä kissa. Mut kumminkin. Tässä on niistä 3 tommoista palloa ja tääkin menee Maukalle, koska no tarmoilee, mä ajattelin, että se saa jotain herkkuja. Sitten, ei, ja tämmönen puu-spray. Se menee vessaan. Joo, ei ite. Oho. Ei ite tätä laiteta. Hui nyt! Sä et osaa olla näyttää sun naamalla. Niin. Mä kokeen sen. Niin. Tätä ei laiteta tätä huoneeseen. Joo. Niin, sitten tämä menee vessaan. Tää menee siis vessan möntöön, jos joku Dramdam ei tiedä, koska mäkin oon kyllä Dramdam, mutta mä tiesin. Jää! Pakko koko ajan. Jätäkäs, eikö tässä voi kääntää? Ei, sä kuvaan siitä. Mä pausetan tän tokeen. Me ei enää jaksettu kuvaa tolleen, niin nämä sitruunalta tuoksuvat
vitsin bag it menee yhteiseen käyttöön. Mä ainakin varmaan käytän niitä, koska mä tykkään tästä hajusta. Ei näytetty, siellä vielä voi käyttää. Tämmönen, mä alkuksi luulin, etteikö tuossa lukee konjakki, tuossa lukee konjakki. Että se olisi niinku joku konjakkihajunen, mutta se olikin vaan joku niinku random. Muista enää. Niin se olikin vaan joku random juttu. Tämmönen. Tää ei mene siis yhteiseen käyttöön, mutta me ei vaan tiedä kenelle tää menee. Ei olla kaikki silleen njau njau. Sitten lankaa. Siis tää oli joku ihonkuorinta juttu. Niinku hellästi naamasta. Niin, sit mä vielä näytän nää muut, eli nää menee Maukalle. Neiden tuoksuu hyvälle. Sitten nää menee mun besulle. Niin, mä taas vahingossa keskelin nää videon, mutta nää menee mun besulle. Tämä Hattaralta tuoksua vitsin V7 lip gloss. Joo, ihan sama. Niin, se menee myös mun besulle. Ja joo, tää kuva vielä. Ja tämä. Ja tääkin tuoksuu ilmeisesti hyvälle, niin tämä. Ja sitten vessaan. Tämä vessan pönttöön. Ja sitten puuaine. Joo, mutta nyt mä viedään täältä tonne. Joo, nää on siis yhteisenä. Nyt tulkaa mukaan. Sitten toi on mun. Mitä? Joo. Tää siis, me ei saanut laittaa tätä vielä, koska meidän isosiska sivuuteen vielä. Koska sillä on joku sivusuojelta jotain. Niin tää otetaan sitten tähän tälleen. Joo, mun besu siis halusi nähdä kaikki. Koska tää on niin järkevää. Niin tämä menee vessan pönttöön. Wow. Jos ette tiennyt. Joo. Se on varmaan sitten moro. Moikka. Mutta joku päivä tulee vielä täältä mun pesulta, eli jätskikisulta minun. Niin tulee vielä koulurepun esittely ja sit siitä tulee huomisesta toi toi Get Ready With Me. Me ei sovittu, että mä en ainakaan tee huomenna Get Ready With Me. Ainakin se tekee jossain kohtaa sen repun esittely. Mä en tiedä mitään pieni sneak peek. Okei, mä voin tehdä repun esittely. Ai niin, se on myös tämmönen. Eikä se ikinä näytä, eikä se anna sen mulle. Joka tapauksessa Se on tämmönen puukin täällä. Mutta okei, niin itse kun te ootte kattoo tähän saakka, jos te ootte nyt tässä, niin ja mun besu nyt jättäisi jotain tosi randomia, mutta aina ehkä joskus repun. Siis tää on tosi hyvä, ei oo kaupallisessa yhteisössä, mutta voit suositella. Niin, siis mä vaan sekoitan tää koko video ja kukaan ei jaksa katsoa tää, niin moikka, jos sä jaksoit katsoa, jos sä jaksoit katsoa, niin kommentoi vauva enkeli emoji ja ei kun miumau. Kommentoi miumau. Ja vauva enkeli emoji. Miumau ja vauva enkeli emoji. Ihan randomisti. Mutta niin mä voin tehdä sen repun esittelyvideo. Mutta mä en tee Get Ready With Meitä. Tekee se. Mutta joo, nyt moikka tämän pitkän Niitä on! Älkää kysykö äskeistä, mutta tää on ihan sairaan pitkä, sori siitä kun mä jäpätty jotain randomia, mutta tää koska jotain ihan häiritsee, jos ne ei nähnyt mitä tää on. Niin. Oli toi puupuustari. Niin, mä oon jäpätty jotain randomia niin kuin mun besu tekee yhäkin, mutta moikka ja kiitti jos sä katsoit tämän videon. Ai vitsi, mun puheen rikki. Mun niin, jos sä katsoit tämän videon, niin kommentoi miumau ja vauva enkeli emoji. Meidän favorite oli tää tämmönen. Joo, moikka.